Olen Joonas. Toimin A-insinööreillä rakennesuunnittelijana. No mun työ on semmoinen hyvä sekoitus yksin tekemistä ja suunnittelua ja keskittymistä. Ja sitten toisella puolella on semmoiset sosiaaliset niin kuin vuorovaikutustaidot, että tosi paljon tehdään yhteistyössä muiden hankkeiden osapuolten kanssa, että yhdessäkin hankkeessa saattaa olla kymmeniä eri tekijöitä mukana ja jokaisella on vähän oma osaamisensa. Niin. No, yksikin projekti alkoi sillä, että otettiin kamerat ja sorkkaraudat mukaan ja lähdettiin paikan päälle katsomaan, että minkälaista kaikkea vaurioa siihen rakennukseen oli vuosien aikana päässyt syntymään. Ja siellä sitten viikon verran käytiin huoneita ja rakenteita läpi ja kirjattiin muistiinpanoihin, että mitä kaikkea sieltä rakennuksesta pitää korjata. Sitten meillä alkoi olla suunnitelmaa ja yksityiskohtien piirtämistä siinä, että miten kaikki rakenteet saadaan siihen kuntoon, että se rakennus tulee pysymään käytössä vielä seuraavienkin vuosikymmenten ajan. No, korjausrakentaminenhan jakaantuu oikeastaan kahteen osa-alueeseen. On se korjaaminen, mitä tehdään, koska rakennuksessa on ollut joku vaurio tai vika kosteuden tai homeen tai sisäilman kanssa tai ihan mitä nyt rakennuksille elinkaaren aikana tulee. Ja toinen puoli korjausrakentamisesta on sitten käyttötarkoituksen muutoksia. Eli lähdetään laajentamaan tai jotenkin perusteellisesti muuttamaan rakennuksia. Ja sillä tavalla ne rakennukset saa tavallaan niin kuin uuden mahdollisuuden. Ei tavallaan tarvitse heittää pois ja hukkaan sitä, mitä ollaan jo saatu rakennettua, vaan saadaan jatkettua niiden käyttöä.